Moikka! Mun nimi on Eveliina ja mä lähden seuraavaksi ohjaamaan teille kuntopiiriä. Tässä kuntopiirissä tulee 2 patteria. Ensimmäisessä patterissa on 5 liikettä ja toisessa 7. Toistomäärät on 20. Ja ensimmäistä patteria me tehdään 3 kierrosta ja sitä toista patteria 2 kierrosta. Ensimmäisen patterin aikana saat vähän niin kuin lämpöä kroppaan, eli voit aloittaa hieman kevyemmin ja sitten pikkuhiljaa lisätä sinne tehoa mukaan. Aloitetaan ihan perusliikkeestä, haaraperushyppy ja 20 toistoa. Muista pitää keskivartalo tiukkana. Hyvä. Seuraavana pumppaukset jaloille. Tää lämmittää hyvin sun jalat. Tuo kädet lattiaan ja vie polvia suoraksi aina sen verran, kun niitä saat. Ja palauta takaisin alas. Vielä 10 toistoa. Ja 20. Voitkin jäädä sinne lattialle seuraavaksi. Tuu konttausasentoon. Keskivartaloa ja selkää seuraavana. Täältä nostat vuorokäden ja jalan ylös ja palautat takaisin lattiaan. Toinen puoli sama homma. Kato, että sun napa ei pääse putoamaan alaspäin, eli pidä koko ajan keskivartalo tiukkana. Katseen voit pitää siellä pikkasen etuviistossa. Kymmenen toistoa jäljellä. Jalkaa nostaessa huomaat, että myös pakara aktivoituu. Jes. Sitten käännytään selälleen. Ja tehdään ihan perusvatsarutistuksia. Muistathan hengittää koko ajan kunnolla, että kroppa saa happea. Tuo polvet noin 90 asteen kulmaa. Alaselkä lattiassa, kädet niskan takana. Paina ikään kuin päätä alaspäin, mutta nosta sun lapaluita ylöspäin, niin huomaat, että sulla aktivoituu koko vatsa. Ja 20 rutistusta. Muista aina puhaltaa ulos, kun rutistat. Kymmenen toistoa vielä. Viimeisiä. Hyvä. Sitten me noustaan vielä ylös ja tehdään askelkyykkyä. Voit joko tehdä askelkyykkyä niin, että teet yhden jalan kerrallaan tai sitten vaihtain. Yhteensä 20 toistoa. Mä teen nyt ensin niin, että mä teen yhdellä jalalla kerrallaan. Tuo ensin sitten toinen jalka eteen ja sitten 10 kertaa alas ja ylös. Kato täällä, että sun lantio pysyy suoraan eteenpäin. Polvien ja varpaiden linjaus on myös suoraan eteenpäin ja ylävartalo pysyy suorana. Vaihda jalkaa. Jos teit koko ajan vaihtaen, niin sielläkin se 20 toistoa.
ja 10. Hyvä. Pidetään ihan pieni tauko noin minuutin verran. Sillä aikaa ravistelet lihaksia ja voit vähän pyöritellä ja availla paikkoja. Jos susta tuntuu, että et tarvitse tätä taukoa, niin voit vaikka mennä lankkuasentoon maahan. Eli ihan perus staattinen vatsapito, joko polvet ylhäällä tai polvet lattiassa. Mutta jos haluat, niin voit pitää mun kanssa tämän pienen palauttelutauon ja hörpätä vaikka juotavaa. Vielä hetken aikaa. Mennään siis samat liikkeet uudestaan. Taas se 20 toistoa. Ja pikkuhiljaa valmistaudut uuteen kierrokseen. Ja lähdetään liikkeelle taas sieltä haara perushypystä ja 20 kertaa. Keskivartalo tiukkana ja lähdetään liikkeelle. Viisi vielä. Hyvä. Sitten ne jalkojen pumppaukset. Viistoista. Ja 20. Hyvä. Sieltä konttausasennosta taas jatketaan se keskivartalo ja selän liike. Nyt jos haluat tehostaa liikettä, voit käyttää aina siellä sivussa pienen loitonnuksen. Tai sit voit jatkaa sitä ensimmäistä versiota. Loitonnus aktivoi hieman lisää vielä pakaraa sekä yläselkää. Muista vetää napaa sisään. Kuudestoista menossa. Viimeisiä. Hyvä. Vatsarutistukset. Voit joko jatkaa sillä ensimmäisellä liikkeellä eli ihan maassa, tai voit ottaa avuksi jumppapallon. Muuten jatketaan ihan samalla idealla. Kahdestoista menossa. Pari jäljellä. Hyvä. Ja vielä ne askelkyykyt. Voit joko taas tehdä 10 per jalka, tai sitten voit jo tehdä mun kanssa vaihtaen. Täällä taas muista polvivarvaslinjaukset. Ja pidä keskivartalo tiukkana. Kymmenen tehty. Molemmille vielä yhdet.
Hyvä. Jes. Toinen minuutin tauko. Taas jos haluat, niin voit ottaa sen lankkuasennon sinne ja pysyä siellä tämän minuutin ajan. Muussa tapauksessa taas ravistele jalkoja, voit vähän pyöritellä hartioita, hörppää vaikka vettä. Ja me mennään tätä patteria vielä kolmas kierros. Samalla lailla se parikymmentä toistoa ikään kuin vielä vähän lämmittelykierroksena, mutta nyt voit jo vähän lisätä sinne tehoja, jonka jälkeen sitten tämän viimeisen kierroksen päätyttyä tehdään se toinen patteri. Hengittele. Jos tuntuu jaloissa, niin ihan lyhyitä venytyksiäkin voi ottaa. Hyvä. Lähde valmistautumaan uuteen kierrokseen. Haaraperushyppyllä taas liikkeelle ja 20 toistoa. Ei kun menoksi. Kymppi täynnä. Kaksikymmentä. Hyvä. Ja pumppaukset. Kymppi täynnä. Pari vielä. Jees, hyvä. Konttausasennosta jatketaan taas ja voit taas valita oman vaihtoehtos. Muista hengittää. Loistavaa, vielä jaksaa. Kymppi täynnä. Muista vetää napaa sisään. Muutamat vielä. Ja yksi jäljellä. Jes, ja vatsarutistuksiin. Ja 20 toistoa. Hyvä, 20 täynnä. Loistavaa. Eka patteri tehty. Siirrytään sitten seuraavaksi siihen toiseen. Okei, sitten lähdetään sinne toiseen patteriin. Tässä oli nyt 7 liikettä, mutta edelleen pidetään se 20 toistoa ja nyt mennään 2 kierrosta. Lantion nostoissa voit käyttää apuna jotain pientä koroketta, minne saat laitettua sun jalat, jos haluat. Mutta jos sulla ei semmoista ole käytössä, niin pystytään ihan hyvin tekemään ilmankin sitä. Jes, eiköhän lähdetä liikkeelle. Ensimmäinen liike on ihan peruskyykky. Jalat vähän lantiota leveämmälle, varpaat joko suoraan tai vähän ulospäin. Ja polvet lähtee varpaiden suuntaan ja sä istut taakse, vähän niin kuin istuisit jollekin penkille. Sitten mennään. Voit tuoda kädet aina eteen tasapainottaakseen sitä kyykkyä. Pidä paino kantapäillä.
niin saat oikein hyvin aktivoitua pakaran ja takareiden. Täällä kans keskivartalo tiukkana ja muista hengittää. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten jatketaan pohjen nousuilla. Voit tuoda kädet tänne lantiolle ja lantion levyisestä asennosta lähdetään nousemaan päkiöille. Pohkeet siis aktivoituu. Aina pieni pito voi olla siellä yläasennossa. Kymppi täynnä. Muutama vielä. Jes, hyvä. Sitten siirrytään sinne lantion nostoon. Nyt jos sulla on koroke käytettävissä, voit laittaa jalat korokkeelle tai sitten pidät jalat ihan maassa. Ja täältä lähdetään nostamaan pakaroita ylöspäin ja yläasennossa puristus. Kymppi täynnä. Muutama vielä. Ja 20. Hyvä. Käänny täältä suoraan vatsalleen tai oikeastaan ikään kuin konttausasentoa, kyynärpäät maassa. Ja lähdetään saman tien jatkamaan pakaralla. Pakarapumppaukset. 20 toistoa. Nostat kantapää edellä, jalkaa ilmaan niin, että pakara aktivoituu. Toiset 10 tälle jalalle. Kunnolla purista. Ja toinen jalka. Kymppi täynnä. Loistavasti menee. Jatkat vaan. Pari vielä. Hyvä. Sitten noustaan hetkeksi ylös ja jatketaan kyykky ylös hypyillä. Jos sä et pysty tekemään, niin voit jatkaa niitä pumppauksia, mitä teit ekalla kierroksella. Ja kyykky ylös 20 kertaa. Kymppi täynnä. Muista hengittää. Ja vielä 20. Hyvä. Sitten takas lattialle ja naisten punnerrukset vuorossa. Sormet joko eteenpäin tai pikkasen sisälle päin. Keskivartalo tiukkana ja ei kun punnertamaan.
Hymppi tänne. Rinta mahdollisimman lähelle maata. Keskivartalo on tiukkana. 4 jäljellä. Hyvä. Ja vielä selälleen vatsalihaksia. Jalat 90, selkä pysyy maassa. Ja lähde viemään jalkoja joko vuorotellen tai vähän haastavampi yhtä aikaa. Kymppi täynnä. Katsothan, että sun alaselkä pysyy siellä lattiassa. Vie 4. Hengitä. Minuutin paussi. Taas jos haluat, niin voit ottaa sen staattisen lankun sinne, niin saat vähän lisähaastetta. Muuten herppää vettä ja vähän ravistele. Valmistaudutaan toiseen kiekkaan. Tämä patteri tulee siis enää vain toisen kerran, mutta nyt jos sulla on vielä paukkuja jäljellä, niin tuossa seuraavassa sitten laitat vähän itsestäsi enemmän likoa. Pyörittele taas. Ja eiköhän pikkuhiljaa valmistauduta lähtöön. Kyykystä liikkeelle. Sama homma. Täältä lähdetään ja 20 kertaa annetaan mennä. Mieti taas, että sulla olisi joku penkki siellä takana, minkä päälle sä käyt istumassa. Eli kunnolla vaan uskallat istua tarpeeksi alas. Kymppi täynnä, keskivartalo tiukkana. Muista hengittää. Vie 1. Hyvä. Pohkeet 20. Kymppi vielä. Tässä pikkasen pystyt hengähtämään. Vielä 5, pidä hyvä ryhti. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten lantion nostoihin. Ja pakara puristaa. Kymppi täynnä. Muista siellä yläasennossa oikein mietit, että puristat siellä pakaroita ja takareisiä, niin ne aktivoituu vielä lisää. Ja vielä ylös. Hyvä.
käännytään ympäri ja jatkettiin sillä pakaralla 20 pumppausta per jalka. Pidä tosiaan täällä kantapää edellä liike, jotta saat sen menemään kunnolla tuonne pakaralle ja takareidelle. Älä päästä myöskään keskivartaloa tässä putoamaan alas. Pari vielä. Ja toinen. Saman tien jatkuu. Toiset 10. Pari vielä. Hyvä. Sitten kyykky ylös hyppyihin 20 kertaa. Muista sun vaihtoehto pumppaus. Kymppi täynnä. Vie 5. Jes, hyvä. Ja sitten sinne patsaliikkeisiin. Ja taas joko vuorotellen tai molemmat yhdessä. Tai molemmat. Alaselkä pysyy lattiassa. Muista yhdistää hengitys. Vielä 5. Koita käyttää aina kantapäitä lattiassa. Ja viimeinen. Yes. Sitten naisten punnerruksia. Voit joko jatkaa sillä ensimmäisellä tyylillä, eli kädet leveällä, tai sitten vähän haastavampi, tuot kädet lähemmäs, jolloin liike menee vähän ojentajille. Ja 20 toistoa. Jos haluat, niin voit toki nostaa polvet lattiasta irti. Kymppi täys. Vie 5. Viimeisiä. Ja ylös. Yes. Hyvä. Siinä oli se kuntopiiri. Loistavaa. Tämä sopii kaiken ikäisille ja kokoisille, joten ei kun vaan uudestaan sitten testailemaan, ota kaverikin mukaan. Tämän jälkeen niin muista vähän verrytellä ja juoda vettä.